Moikka moi! Mä ajattelin tehdä tänään vähän erilaisen videon. Mulla oli vähän videomateriaalia tossa yhdestä autosta puolen vuoden takaa, jossa oli sitten kamera tossa tuulilasin puolella ja siellä on tallentunut videomateriaalia, kun auto on lähtenyt Japanin päästä Suomeen. Mulla ei täysin varmuutta siitä, että onks niinku kaikki vaiheet niinku videolla, ettei sieltä kukaan poistanut. Mä vähän epäilen. Mutta mä tein tästä semmosen koosteen, semmosen about 5 minuutin pituisen. Tää on nopeutettu kolminkertaisesti, ettei ole liian tylsää kateltavaa. Mut joo, ei siinä oikeastaan sen kummempaa. Me katsotaan minkälainen reissu autolla on Japanin päästä Suomeen. Ja vaihe vaiheelta kahdella botskilla se aika lailla tulee. Vaihtaa jossain vaiheessa matkaa sitten ja ei siinä oikeastaan mennä näitä videopariin.
Siitä aika lailla nyt näki, että minkälainen se kuljetus on Japanista Suomeen, jos joku miettii, että miten ne tulee sieltä. Meidän autot ei ainakaan tule niinku konttikuljetuksessa, eli että ne olisi hängittynyt 4 autoa yhteen konttiin. Ne tulee tällä tavalla, kuten videolla näkyykin. Toivottavasti avasi jollekin tuota reittiä ja olisi ihan mielenkiintoista nähdä, että miten ne siellä kurvailee niillä. No niin, sieltä tuli nyt paketti, eli Mark 2 Guolixeen tuli vanteet ja toivotaan ainakin, että nämä on nyt nämä omat. Avataan ne tuosta ja katsotaan, että minkälaiset tuli. 19-tuumaset, 8,5-leveet, konkeivelin ykköset on malliltaan. Kaikki on samaa kokoa, tieteen lukema on hieman eri. Otetaan tuosta yksi ja katsotaan minkälainen on. Siinä on vanteet, mitkä tulee Guolixin alle. Mä vien ne tonne autotekille ja laittaa renkaat päälle ja sit mä vaihan ne tänne auto alle. Hyvät näyttää. Siinä on nyt vanteet ja renkaat ja mä jätän nää tänne ja tuun kohta puoli hakemaan ne. Eli meen talolle päin sen aikaa, että tässä menee joku 45 minuuttia aikaa, niin tuun ne myöhemmin hakee. Siinähän se 3 varttia aika lailla meni. Nyt mä menen hakemaan niitä ja sit ajan talolle ja isken saman tien auto alle. Katsotaan sitten, että miltä näyttää, kun ne on tän auto alla. Toivottavasti nyt sopii speksien puolesta moitteettomasti, ettei ole niiden osalta mitään ihmeellistä. Eli toivotaan parasta. Katsotaan nyt, kun renkaat päällä. Siellä on vanteet ja mä nostan ne tuohon maahan ja sen jälkeen auton alle. Nyt on vanteet laitettu alle. Takapää on hieman matalammalla kuin etupää, mutta mä kokeilen, että ottaako se mihinkään kiinni. Jos ei ota, niin saadaan se vähän tiputettu tosta. Mä en tiedä, saako etupäätä kauheasti alaspäin. Jos ei, niin sitten takapäätä nostetaan vähän. Nyt olisi työpäivä ohi ja viime videolla mainitsin, että me oltaisiin nyt menty sinne reissun päälle, eli sinne kylpylähotelliin, mutta se jäi nyt pois. Eli siirrettiin sitä 2 viikolla, koska Benku tuli tuossa nuhaa ja aivasteli toi siitepölyallergia vissiin iskenyt. Pari viikon päästä uusi yritys. Ja se paketin hakukin silloin epäonnistui, niin nyt mulle tuli koodi siitä, että ne jarruletkut olisi noudettavissa. Niin mä käyn hakemaan ne jarruletkut. Mulla on ne satulat messissä ja katsotaan, miten sitten istuu ja minkä väriset letkut tulee. Saatte heittää arvauksia tässä vaiheessa. Ei ole varmaan vaikea arvata. Mut mä rullailen tonne Hyvinkäälle päin ja ihmetellään sitten. No niin, paketin nyt sain käsiin ja katsotaan, avataan tosta ja purkataan, että miltä näyttää. Tarvii 2 kättä tähän. No niin, saihan se tosta auki ja kyllä autoteemaan sopivat teräspunosletkut ja violetit on kyseessä ja nää on JZX-sataseen sopivat. Eli joka nurkkaa omat letkut. Semmoset pienet kivat lisät sinne ja joo, ei malta odottaa, että pääsee jo jarruja sinne asentelemaan. Tää video rupee nyt olemaan aika lailla pullokassa. Mä kiitän, kun katsoit videon. Me nähdään taas ensi viikon lauantaina. Toivottavasti jotain chaserin parissa saadaan kanssa aikaiseksi. Nyt tällä viikolla tulee joitakin osia. Jarruadapterit pitäisi tulla tänään. Ja sitten etuvilkkuumpiot pitäisi saapua kans tällä viikolla. Ja katsotaan mitä muuta, jos sieltä sattuu tulemaan. Mutta me nähdään taas viikon päästä ja se on tältä erää. Morjes!